No niin, no niin, moro vaan kaikille meikällä, se nimi on Jan Aloks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on, että nuuttipäivä vlog 2024. Joo, mä ajattelin, että live korvaistoi tämän päivän videot, mutta mä päätinkin, että mä haluan idea videon vielä. Mä varmaan teema yhden YouTube-videon ja se on siinä sitten. Ei tuu niin paljon kuin mitä eilen. Eilen tuli kuusi videota lyhyessä ajassa. Joo, mä miettisin, että tämän päivän live korjaistu tämän päivän vlogit, mutta mä päätinkin pistää vlogit pystyyn. Ja joo. En mä tiedä, miksi Jonnet valittaa aina tästä laatusta. No, ei. Niin. Voisi tehdä kaksi vlogia. En mä tiedä. Katsotaan. Tehdään vaan yksi vlogi, joo. Näin on. Se on, mä en ole syttynyt tuon Dancing with Demons Kyön Kicks-biisin. Ainakaan vielä. Hei, tänä vuonna vois kuunnella Kyön Kicksiä paljon. Ja Popeta tietysti. Ja Ivania ja Ville Nurmista ja Kääriä ja kaikilla maista kivaa. Mä olen niistä top 5 rap-listalle tänä vuonna niistä jonkun. Että mä halusin sellaisen editori, joka poistaisi noin mustat jutut pois. Ei. Mitä? Meidän espäiräimään on asennettu. Joo, mä aloitan tämän vuoden tarinapelistä Spider-Manista. Yritän läpäistä se. Ja sit myöhemmin vois hommata Spider-Man 2. Joo. Ei ihan tullut sitten pitkä striimi tänään, kun lupasin, mutta
en mä jaksa niitä välillä tehdä. Ja hyvä määrä toi 30 tuntia. Tai puoli tuntia ja hyvä välillä striimata. Kyllä mä välillä niitä 2 tunnin, 3 tunnin juttuja pidän, mutta ei pysty nytten jo. Ja mä halusin tehdä myös vlogeja, niin sen takia. Joo. Näin on. Mutta joo. Tämä video taitaa olla nyt tässä. Se on sitten moro. Hyvää uutta vuotta tänne kanavalle. Tilathan mun kanavan ja pistä ilmoituskello päälle, että missä mitään videoita kannattaa tehdä. Joo, näin on. Hyvää uutta vuotta 2024. Tämä on mun ensimmäinen tämän vuoden outro. Joten hyvää uutta vuotta teille kaikille.